Niin siis tosin no lähti tonne jonnekin trailerilla ja mä oon nyt täällä yksin täällä tarhassa ja kuten kuulitte, mua juoksutetaan valmiina. Ja yön silmä. Tosiaan siis mä tulin vasta eilen tallille ja okei, mä vasta kuvaan sitten kun mun juoksut on loppunut. Siis tosiaan mun juoksut on nyt loppunut. Näettekö te hyvin? Niin mun juoksut on loppunut ja silleen mä oon poika ja mun nimi on Yösilmä ja mulla on niinku tommoset vihreät tommoset ja tämmönen aika normaalia. Mä oon siis hyvä esteillä ja koulussa, mutta sitten noi kaikki puurungot ja keltaiset värit niin hämää mua ja mä en saa hypättyä oikein silleen, että mä jopa saatan heittää ratsastajan pois selästä, mutta hetken ei tule semmosia videoita, missä ratsastaja on, koska tosin ne ei ole kotona ja ne vaan tulee välillä viemään heinää ja muuta. Ne on semmoisella reissulla ja kukaan nyt ei hoida meitä, mutta me ollaan niin hyviä, että me osataan itsekin hoitaa meitä aika hyvin. Silleen, mutta kuitenkin kun noi on lähtenyt, niin niiden pitäisi tulla ihan just takaisin. Niiden, te ootte kai nähnyt Sirun, Fannin ja mikä toi on? Sipin videoita. Haluatteko tietää, miksi minä ja Sipi ei ollut kauhean hyvissä väleissä? Siksi, koska lapsena, se on siis mukamassa mun syytä. Lapsena, kun mä sain uusia kavereita, mä mukamas jätin Sipin ulkopuolelle, vaikka mä sanoin, että tuu mukaan leikkiin, mut ei se vaan tullut. Niin nytten mä ollaan niin huonoissa väleissä, koska mä en mukamas ottanut sitä leikkiin, vaikka se ei itse suostunut. Niin kuin minä vaan halusin uusia kavereita siltä yläasteelta. Mutta ei. Pitää olla kahdestaan. Ihan tyhmää. Sua anteeksi, mä tuun tähän pikkusen syömään heinää ja mä syön siitä kuivatettua leipää. Siis anteeksi, mä söin nopeasti kuivatettua heinää pikkusen ja vahingossa napsin ton Sirun kuivatetun leivän pois samalla. Älkää kertoko Sirulle. Mutta mä voisin kysyä niiltä yhtä haastetta kysymyksiä. Ja sitten joutuu tehdä yhden jutun tai kaikkien keksimään ton haasteen. Okei, mä otan ne niin vastaan. Okei, mä oon sit tuomari. Esitelläänpäs nopea meidän kilpailijamme. Kaikki kolme on mukana. Okei. Eka mä kysyn Sirulta. Ja pitää vastata totuudenmukaisesti. Ja muuten tippuu pelistä. Elikkä kumpi on parempi? Isi vai äiti? Äiti on ehkä pikkusen parempi, koska se on niin rauhallinen, se on paljon parempi esteillä. Ja
olemaan tämän paikan paras. No. Mä oon paikan paras, mutta en mä sitä kysy. Okei. No, sitten kysytään Sipiltä. Niin. Kuka on sun paras kaveri? Mä tiedän, että oikea vastaus oisit sinä, joten mä vastaan sinä. No kiitti. Yhden silmä siis. Ja nyt voitais kysyä Fannilta. Ehkä multa. Kuka on tämän paikan paras estehevonen? Yhden silmä tietty, mutta minä olen toisista paras. Sitten taas otetaan tuttu ystäväni, eli Sipi. Niin, tyhmät jalat. Niin, no, kuka on sinusta paras ratsastaja täällä tallilla? Ehkä tää on vaikea, koska mulla on ratsastanut vain 3 tyyppiä. Ehkä Siiri. Voin vastata silleen, mutta ehkä Siiri on silleen paras. Okei, sit kysytään vielä tolta